Ne tietysti huokuu tätä lämpöä, kun öljyt tosiaan 60, vedetty 60 asteessa, niin Hyvää matkaa. Aja varovasti. ja juuri näin. Tämmönen esilämpö. Ja sieltä Polari... Have a nice trip. Drive carefully. Riikka Rautiaisen kanssa. Riikalla Haaslahti. Have a nice trip. Drive carefully. Have a nice trip. Drive carefully. Have a nice trip. Drive carefully.